Morjes kaikille, hyvää lauantai-aamua. Täällä Retro Ykä ja kiskastaan tähän lauantai-aamun kunniaksi nyt pienet Tony Hawk Pro Skater 3 kombo kimarat. Mun kompoenkka tässä kentässä oli aikanaan joku 12 miljoonaa, 13 miljoonaa. Siis yhdellä kombolla, ei koko runin aikana. Mä pidän sitä kohtuullisen hyvänä, mitä maailman kärkeä sille ei todellakaan hätytellä, mutta mä pidän sitä kohtuullisen hyvän suorituksen kuitenkin. Nyt mulla olisi kiikarissa 3 miljoonaa. Mä en tiedä yhtään riittääkö mulla nyt rahkeet siihen enää, kun mä en oo pelannut tätä vuosia. Mä oikeastaan niin kuin silloin viimeksi pelasin tätä ensimmäistä kertaa pitkään aikaa. No 2,9 miljoonaa siitä heti, 3 miljoonaa jäi puuttu, jäi vajaaksi, mutta kyllä näköjään rahkeet riittäisi 3 miljoonaa aika kevyestikin, koska toi nyt oli vaan tommonen ujo korkkaus. Tää Tatin vemppauksen ääni kuuluu ihanasti siihen mikrofoniin. No nyt mä menin ohi, nyt mä pääsin takaisin enää sinne, pääsenkö. Kaks pyykku 9 miljoonaa lähti ihan kevyesti. Onnistuuko se toistumaan? Tuo helikopteri nousee ilmaan, sitä pitkin grindaa tuota ropelia pitkin vedetä se. Eipäs vedetäkään. No niin, adios chopper. Gabi tuli sieltä ja... sinne lähti. No niin, nyt mennään kiskasen 4 miljoonaa. Meidän tästä saa vähän päälle. Tää oli tosiaan mun lempparikomporata tässä kentässä. Tää on vähän tämmöstä grindaamista. Mutta tässä tulee aika hyvin kertoimia. Tässä pysyy tuo tasapainomittari aika hyvin kurissa, koska tässä vaihtuu tää grindi niin usein. Ja pisteitäkin tässä saa ihan mukavasti. Tuohon pääsisi heittämään vielä jotain grabeja tonne ramppiin, kun tullaan tästä näin, mutta siinä myös kaatuu aika helposti, joten ei mennä tekemään sitä. Siinä kaaduttiin 2,7 miljoonaa. Jos mä aloitasin sillä, että mä vetäisin 900 tuohon ramppiin, ja sit mä rupeisin vasta kiskomaan tätä grindiurakkaa, niin mä saisin heti niinku 10 000 pisteet tonne alle ja siihen kertoimia päälle, niin sittenhän taas helppo tää 3 miljoonan. Ensi kerran miten niin. Jos ei nyt onnistu. Silloin kun mä olin 16 vuonna 2002, niin mulla alkoi päivät. No 3,2 kaadun siinä. Mulla alkoi päivät aika usein sillä, että mä käynnistin Pleikka 2, Tony Hawk Pro Skaterin ja vetäisin vähän komboennätyksiä siinä, niin tosi moni lauantai-aamu alkoi sillä tavalla. Se oli erittäin hyvä aloitus lauantai-päivälle, joten sen takia mä tämän videonkin nyt päätin tehdä. No niin, eli tonne 900, mistä mä teen 900? Ylös alas ympyrä taitaa olla säädetty tähän tallennukseen. Ja tuolta noin. Ei sit saanut kuin 6500, ja mä heti katkasin sen kompon. Pitäis uudestaan. Piti siinä saa vaan 6500, come on! Nyt mä edes pääsen.
alas. No. Spesiaalimittari on nyt täynnä ja sitten tuolta annetaan. 900, 600, 500 heti alle ja sitten otetaan varsinainen urakka ja nyt pitäs sitten onnistua helposti. Tuosta pääsis tietenkin vetämään ton 900 sen uudestaan tohon ramppiin, mutta se semihelposti kaatuu tässä kentässä, sen normaalisti mä kyllä käytän sitä. Joo, ei sit saa vauhtia. Mä normaalisti kyllä käytän sitä, että mä menen ramppiin, vedän 900 sen tuun revertillä siitä pois ja silleen saa niin kuin, tuota pistelukemaa kasvatettua hyvin, mutta tässä kentässä se ei ole kauhean tehokas, joten tässä kentässä mä en sitä myöskään tee. Nyt ei ole sitä 900, niin miksi tähän? Tukaan vielä toiselle puolelle. Riittääkö spesiaalimittari? Joo, riittää. Siitä heti 6500 ja aloitetaan grindaa. Mä en todella tiedä, onko noin spesiaalit grindit, mitä mulla nyt käytössä, niin mitenkään parhaasta päästä. Ne oli jotain, mitä tälle tallennukselle oli asetettu, niin niitä mä nyt käytän. Mä laitan ne silleen, että kun painaa ylös, alas ja kolmio, niin silloin tulee toi spesiaali grindi. Se ylös, alas on hyvä näppäin yhdistelmä asettaa sen takia, koska sitten jos sattuu menemään ohi grindistä vahingossa, niin se ylös alas on samalla myös manuaali, eli jos käy näin, että ei osukaan grindiin, mutta on painanut sen ylös, alas ja kolmion näppäinyhdistelmä, niin silloin mä saan suoraan manuaalin siihen, eli silloin niin toi grindin ohi hyppääminen ei ihan niin paljon haittaa, koska kombo ei silloin katkea, kunhan manuaali pysyy päällä. Nyt on kyllä tullut monta kertaa niin, että ollaan ihan lähellä sitä 3 miljoonaa, mutta sitten kuitenkin jäädään siitä. Pitääks tää nyt joka kerta niin näin, että saa ekalla herrasta ohjaa. Alas ja ylös ympyrä. Alas ylös ympyrä. Ja nyt tulee. Aika lailla alkaa kasassa tarvittava pistemäärä, mutta nyt mä en lopeta kesken. Nyt mä en myöskään kaatua. Ei, mä hyppäsin tänne. On se siinä. On. No niin, 4,2 miljoonaa. Olisin voinut jatkaakin vielä, mutta alko nössöilyttämään tuossa kohti. 4,2 miltsiä sieltä kiskastiin. Hyvä. Nyt kelpaa. Nyt mä en oikeastaan enää haluaisi yrittää, koska mä en varmaan tommosia lukemia tuu saamaan tässä. Voisko ottaa, miten se menee, jos mä yritän nyt niinku sen sijaan, että mä menisin tuohon rullaportaille käsinoille vaan. Ei se kerkeä pyöristää 900. Mut jonkun krabin se kerkeä siellä ottaa, se kuitenkin kerrottais sit tota pistelukemaa. Kokeillaan siinä tuo. En muista kikkoja hirveästi. Ei, tässä. Nyt mä muistan, se syy oli tää. Tää kamera sekoittuu tossa niin paljon, se tulee tohon ihan. Se on vaikea lähentää tässä. Noni. Pitäisikö mun kirjoittaa ihan mun nimi tänne näin? Ai mun pitää tehdä toi ensin tuota. Noni. Yka. Mä painan taas deletä, missä accept changes, no niin, sieltä. Kyllä, tässä oli nyt meidän lauantaiaamun kompoilu, Tony Hawk Pro Skater 3.
ei mitään ihan älyttömän hyvää tullut, koska ei ole moneen vuoteen kunnolla tätä treenannut. Mutta kuitenkin yllättävän hyvin, että toi 4 miltsiä lähti. Tänään on tulossa vielä toinen retroykävideo. Toivottavasti saan sen tehtyä, etten nyt lupaa tyhjiä. Eli pysykää kanavalla ja ei muuta kuin ensi kertaa. Morjens!